Elikkä me saatiin tietoa, että Dr. Bugin ystävä on siepattu. Minigameskin on tämän kaiken takana. Vastamaan. Elikkä meidän pitää etsiä Matt. Me pitää pelastaa Matt. Minigames Kid! Tule tänne! On minun! Tuu! Boss fight. Sut on piiritetty! Sain hänet! Sut on pidätetty. Mene! Ei. Mene! Mä lähden. Mä menen takas casual lobbeihin pelaan. Nytten Matt ja Dubdebook on onnellisia taas.